Tervehdys. Zelenskejä tulee ja Zelenskejä menee, mutta täällä Säätytalolla tahti vain kiihtyy. Tai no, tätä ei ehkä usko kukaan. No, sanotaan näin, että täällä Säätytalolla hitaasti kiiruhtamisen meininki jatkuu. Nimittäin esimerkiksi tänä viikonloppuna hallitusneuvotteluja ei käydä lainkaan. Että ei kannata ihan hengitystä pidätellä, että milloin niitä ministerinimiä alkaa tältä tipahdella. Nimittäin tässä viikonvaihteessa tiettävästi on ruotsalaisen kansanpuolueen puoluevaltuuston kokous. Ja nyt kaikille salaliittoteoreetikoille tiedoksi, että se kuuleman mukaan on kutsuttu jo aikapäiviä sitten koolle, eikä oikeastaan liity mitenkään hallitusneuvotteluihin tai ei nyt ainakaan hallitusneuvotteluiden aikatauluihin. Mutta koska täällä ei tapahdu mitään, niin uutisia tehdään tietysti siitä, mitä ei tapahdu. Esimerkiksi Ylen rahoituksesta, nimittäin kun Sebastian Tynkkysen vetämä jaosto vasta joskus ensi viikolla aloittelee työnsä, niin jaoston puheenjohtaja on tietysti ollut jo kovasti äänessä Ylen rahoituksen tiimoilta. Mutta Yle on kehittänyt tähän vallan huikean vastavedon, nimittäin turvatakseen rahoituksensa. Se on päättänyt lähettää tällä kertaa tavoistaan poiketen Euroviisuihin varman voittajabiisin, cha cha cha. Ja siitä seuraa se, että Yle joutuu tai saa ensi vuonna järjestää Eurovision finaalin Tampereella, tietysti Tampereella. Ja sen takia ensi vuonna Ylen rahoituksesta on melkein mahdoton leikata, kun siihen tarvitaan lisää rahaa, tietysti Euroviisuihin. Sosiaalidemokraattinen puolue järjestää neuvoa-antavan jäsenäänestyksen ensi syyskuussa valittavasta puheenjohtajastaan. Ehdolla ovat Krista Kiuru ja Antti Lindtman, ja tiettävästi Satakunnan perussuomalaiset ja kokoomuslaiset keräävät Kiurulle jo matkakassaa. No, vahingosta viisastuneena SDP on kuitenkin oivaltanut, että tällä kertaa ei sentään järjestetä ihan esivaalia, kuten vuoden 1994 presidentinvaalin alla. Silloin nimittäin kävi niin, että kaikkien muiden puolueiden ehdokkaat kävivät äänestämässä esivaalissa Martti Ahtisaarta, ettei vaan Kalevi Sorsa päätyisi ja pääsisi ehdolle. No, Paavo Väyrynen puolestaan on armeliaasti antanut suostumuksensa siihen, että hänen nimeään saa käyttää keskustan presidenttiehdokkaana, tai siis häntä saa ehdottaa keskustan presidenttiehdokkaaksi. Mikäs maailmassa muuttuisi? Ja niin, niinhän se on, että toisen kauden päättyessä 2036 Paavo on vasta virkeä 90. Ja lopuksi urheilua. Kuopion Palloseura vaihtoi jalkapallovalmentajaansa ja heti alkoi tapahtua, nimittäin KuPSin kannattajat tekivät Maarianhaminassa pantsaihyökkäyksen Venäjän konsulaattiin. Maarianhaminan poliisi kertoo, että tuo Venäjän ikään kuin räjähtäväksi äänilähteeksi ilmoittama esine, joka rikkoi ikkuna, oli kuitenkin tyhjä kaljapullo. Ja herra paratkoon, se nyt olisikin kummallista, sillä kuka olisi voinut kuvitella, että KuPSilainen luopuisi täydestä olutpullosta. Tampereen Tapparan uusi valmentaja on ruotsalainen maailmanmestarismies Rickard Grönborg. Ja oikeastaan ainoa asia, mikä tässä ihmetyttää, on se, että miksi ihmeessä Tammerfors Bowlklubin perillisen uusi treenare puhui urheiluruudussa sinänsä sujuvaa englantia. On nyt ihan ymmärrettävää, että eihän nyt vielä tietenkään tässä vaiheessa puhu niin kuin jutila, mutta naturligtvis puhdemman talamed rätt accent.